Tere, Raimo. No tere. Vittu, kuradi, mistä sais viinaa? Mä tiedän, kurati, tiedätkö mitä, kun tuolla kulman takana, kun kävelet tuonne tielle, niin tuonne Konalan S-Markettiin päin, niin kurati, siellä on just kaatunut viinarekka ja se kuski sanoo, että saa ottaa putsi niin paljon viinaa, kuin vaan jaksaa kantaa, mitä on ehjänä, mitä ei ole vielä mennyt rikki, niin sieltä voi hakea sitä viinaa ja ennen kuin tulee ne poliisit ja kaikki, et siellä on maa täynnä viinaa, että hopi, sun kannattaa nyt juosta nopeasti ennen kuin... Joo, minä lähden. Terä, putsi, kuratina, hui! Vittu mä vedän sua turpas, saatana! Ei siellä ollut mitään rekka. Aprilipila. Kurati! Na hui!